Suomen sote-palveluiden kehittämisessä on kaksi keskeistä haastetta. Saada ihminen keskiöön ja tieto käyttöön. On äärimmäisen tärkeää, että me saadaan kliinikot, hoitajat, muu henkilökunta ja asiakkaat, potilaat mukaan tähän kehittämistyöhön. Sillä tavalla me pystytään ymmärtämään, että miten sitä hoitoon pääsyä voidaan kehittää paremmaksi käyttämällä hyväksi teknologiaa, pystytään kustannustehokkuutta parantamaan ja vaikuttavuutta kehittämään samanaikaisesti. Ihmiset, loppukäyttäjät, ovat näiden järjestelmien suurin käyttäjäryhmä. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy ottaa heidät mukaan määrittelemään sitä, mikä saa heidät sitoutumaan näihin virtuaalisiin hoitosuhteisiin ja käyttämään näitä digitaalisia ratkaisuja.